Joo, no niin moikka vaan. Tervetuloa tämmösen Evin ilmoitusvideon pariin. Ja tää periaatteessa koskee sitä, että mä ajattelin tehdä mun kanavasta kokonaan vlogikanava. Että deal with it. Ja mä oon nyt korjannut kaikki Twitter-linkit mun kanavalle, koska se ei aikaisemmin toiminut. Ja muutenkin vähän muutenut channel backgroundia ja profiilikuvan muutin. Ja et silleen mulla on tossa nyt noita videoaiheita vähän, onkohan 5 tai 6 puhelimessa. Mä varmaan silleen pitäisi video tulla nopeasti, mutta viime viikolla ei ollut kameraa mukaan, en pysty kuvaan. Että niin, sillekään taas voi mitään, kun ei oo. Kun mulla on niinku tää järkkäri mukana, ja tää on niinku meidän perheen, että tää ei oo niinku kokonaan mun. Ja se ei oo niin hauskaa enää sitten. Mutta ei mulla sit muuta, että nyt pitää vaan sanoa deal with it ja nähdään ensi videossa. Moikka!